Tämä päivä lähti sitten hyvin käyntiin. Menin eilen nukkumaan. No, aivan samaa monella sanoin, että menin nukkumaan, mutta sain nukuttaa vissiin 5,5 tuntia. Kun ajattelin, että menen 7 töihin. Koska 3 on sitten salille meno. No, siellä sitten saatoin ehkä torkahtaa, kun tein töitä, niin muutamaksi sekunniksi. Vähän väsytti. Sitten olin sillä, että 2:50. Nyt mä lähden käyn kavessassa ja lähden. No, mä en tiedä, missä mulla meni se aika, mutta sitten siinä olikin, että tuo 2 minuuttia ennen aikaa. Meikä kaahaa sen muutama 10 metriä siihen salille, että mä kerkään sinne. No ei siinä mitään. PT tulee vastaan. Mä ottanut terve, Sitten mulla on niin kuin leikkaus, mutta ei vittu, se oli vasta huomenna se satana salipäivä, yli huomenna. Että mä olisin tänään saanut nukkaa vittu vaikka sinne, että mä olisin ollut 9-5 töissä, mutta eikö minä menen 7, että pääsen salille, voi vittu joo. Mä tajan mennä niin kuin nukkumaan tässä, mutta tuo, sitä mä vaan mietin, että ei mulle pitäisi käydä näin, mä olen ihan liian fiksu tällaiseen, mutta nyt se totuus alkaa paljastua. Vähän kyllä väsyttää. Ja siis kun ottaa huomioon, että me oltiin sunnuntai yöllä 1-2 aikaa. Joo, 2 aikaa oltiin Tallinnassa satamassa. Siellä nukuttiin 3,5 tuntia. Koska siihen laiva lähti niin kuin 7:30. Mutta siihen alkoi lappautua yhtäkkiä 5:30 jotakin vitu venäläisiä. Anteeksi. Siis jotakin venäläisiä miehiä, sillä yksi kerrallaan, ja sitten kun niitä oli siinä enemmän, niin ne vaan pöpisiä, pulisiä, pölisiä, pölisiä. Mutta joo, kiva jos jotain kuten naurattaa tämä minun kämmäily, mutta kun minä olen. Niin, mitähän mä olin sanomassa. Niin, mutta joo, saapä nyt eka näyttänyt teille tämmösiä täältä. Ennen kuin mä menen nukkumaan. En mä saa kuvata tätä. Mutta sellaisia tirppoja siellä on. Niitä on 1, 2. 7 ainakin. 7 pikkusta. Jee. Mutta joo. Että tämmönen päivä tänne. Saan nähdä, miten tää loppupäivä menee. Mutta huomenna taas uusi yritys, jos sitten pääsis sinne salille. Tän olisi mä kyllä tännekin voinut mennä, mutta kun en mä nyt viitti 3 päivää peräkkäin mennä salille. Nyt on niinku toukokuun viimeinen päivä. Täällä sataa lunta. Jaa sillä lailla kunnolla sitä lunta, ei oo mitään hipsimistä vaan sillä lailla. Mä en tiedä näkeekö tosta, no ihan sama. Ja sitten joo, katoin eilen Temptation Islandia tai Icelandia. Ja tuo siinäkö ensimmäinen pari meni nukkumaan, mäkin laitoin nukkumaan, istualtiin sohvalle. Sit mä heräsin siihen, kun oltiin iltanuotiolla, että hyvin meni. Nukuin sitten päikkärit, niin ei tullut kovin aikaisin illalla uni. Ja meinasinpä sitten tänään herätä vähän liian myöhään, mutta pitää tuo 1,5 tuntia, minkä mä lähden etuajassa töistä, niin ottaisin sitten takaisin. Että kun tänään on se salipäivä, halleluja.